eivät tätä oikein katso hyvällä. 17,5 tulee vain arvostelutuomareilta, että tämä voi johtaa siihen, että kyllä Diethard johtaa edelleenkin ja Haiböck jää kakkoseksi tässä vaiheessa ja vain 30 on Diethardin ja Haiböckin ero. Diethard siis ohittaa tällä toisella kierroksella Haiböckin. Yllättävän huonot pisteet. Kyllä. Sitten olympiamitaleiden kohtalo ratkeaa Sotsissa 2014. Normaalimäen kilpailu. Viimeinen Slovenian valtti Peter Preutz lähtee vauhtiin. Hän oli 1,4 pistettä edellä itävaltalaisia. Sieltä tulee Preutz ja tulee 100 metrin paremmalle puolelle ja tyylikkäästi tästä ei enää voi 17,5 antaa millään. Ja kun hyvityksiäkin tulee 6,5 pistettä ainakin tämän hetken arvion mukaan, 99 metriä on hypyn mitta, niin kyllä tämä riittää Preutzille ja Preutz tarttuu pronssimitaliin kiinni. Ehdottomasti näin.